Tervetuloa mukaan Massika 65 pelivideoiden pariin, ja tänään on 28. päivä helmikuuta ja kello on vasta 11.14. 11.14, näin aikaiseen. Eikö hetkinen, emme sitä sieltä altalta, kantaa olla se alla siellä. No tuo tuolta päälle tuohon. Varmin Simulator 22 pelistä pelataan Honkakorven 2. Kakkososa, Honkakorpi 2. Kakkososa siitä, ja siis Honkakorpehan on edellistä ykkösosaa katsottu yli 300 näyttökertaa. Ai ai, kiitos kaikille, jotka olette katsoneet. Mutta nyt on siis Honkakorpi kakkososan aika, ja tämä julkaisupäivä on sitten maaliskuun ensimmäinen päivä, kun julkaisen tämän videon. Mulla tulee tässä tänään tulee yksi video, jonka julkaisen, ja tai siis 28. päivä tulee Karhuvaarasta video, ja sitten tulee vielä ensimmäinen päivä, 29. helmikuuta tulee video julkaisen, ja sitten sen jälkeen tämä Honkakorpi ensimmäinen ja kakkospäivä maaliskuunkin video jo ladattu YouTubeen. Kakkospäivän maaliskuuta on laitettu YouTubeen, siis on, ja 29. helmikuuta ja 28. helmikuuta videot, niin tässä sitten tehdään tänne ensimmäinen maaliskuuta julkaistava video nyt tässä, ja sitten tulee taas teen jonkun muun vielä tänään, en tiedä vielä, teenkö 3. päivä maaliskuuta vai 5. päivä maaliskuuta, en tiedä vielä. Tämä on tämä Honkakorpi on siis tätä bonussarjaa, jota ihan sen takia tulee, kun katsottu niin paljon näin aikaisessa vaiheessa. Joo. Tämähän on vapautunut, Honkakorven teko-oikeudet on vapautunut 23. päivä helmikuuta, mutta en ole ehtinyt aikaisemmin tätä tehdä, niin olisi silloin jo voinut tehdä, mutta nyt tämän siis ensimmäinen maaliskuuta oli seuraava mahdollisuus julkaisupäivä laittaa. Nyt saan tämän vaate valmiiksi. Niin. Maksimissa yksi video tulee yhdessä päivänä julkaisen. Se on maksimi. Yksi video yhdessä päivässä. Enempään samana, kahta videoa en julkaise samana päivänä. Yksi video yhdessä päivässä, ja tämän Honkakorven julkaisu, kun tämän julkaisin ensimmäinen maaliskuuta kello 15, koska tämä on bonussarjasta. Pääsarjasta julkaisivat videot julkaisin kello 7 aamulla. Tämän tulee siis kello 15. Kun nyt pääsee ensin peliin tässä. Tämä tulee siis Farming Simulator 22 Steamin kautta pelaan tätä. Ei tule DVD:ltä. Ne vain Farming Simulator 15 pelit ovat DVD:tä. Ai. Kyllä nukuttaa ja väsyttää. Voisi vaikka päivä unille mennä, mutta menee sitten, kun olen tehnyt tämän video. Sen jälkeen. Tein nyt ensimmäinen kerta tänä vuonna, kun teen video ennen 12. Mutta ajattelin nyt, kun jos tänään teen sitten toisen, jopa 3 videoa tänään. Se oli tietysti yhden vaan julkaisen, mutta mulla ei ole nyt reservis yhtään videoita. Kumpikahan näistä on se, mitä me pelataan. Onko se tämä vai tämä? Tämä on karhua. Joo, emme tehdä tätä. Tätä pelattiin viimeksi. Me pelataan tätä Honkakorpea. Täällä ei ole enempää valmiin semmoista 22 peliä, nyt kun olen ottanut pois niitä. Kyllä niitä tulee. Kyllä niitä tulee tulevaisuudessa lisää. Lisää tänne, mutta nyt ei ole, kun ne pitää mennä pääsarjaan sitten. Ei ainakaan maaliskuun aikana tule uusia valmiin semmoista 22 pelivideoita. Huhtikuussa voi tulla sitten taas.
tänne jotain uutta, mutta maaliskuussa ei ole. Maaliskuun kaikki, melkein kaikki pelivideot on jo päätetty. Jotain uusia pelejä, ihan uusia pelejä on vielä tekemään. Niistä puuttuu, mutta muuten on päätetty, että niitä ei tule. Tää no, annetaan no aloittaa. Kaikki mitä ei mitään aletaan uusia laittaa. Tää on ne mitä siellä on. Honkakorpi. Kakkososa. Joo. Toivottavasti nyt tässä ainakin 100 katsoja näyttökertaa tulee. Sitten jos tulee 100 näyttökertaa Honkakorpi kakkososa, niin on mahdollisuus, että no huhtikuussa tulee, huhtikuussa ihan alussa tulee sitten. Vaikka 2 viikon päästä tietysti voisi tulla, mutta 100 näyttökertaa on, mutta ei ole paikkoja vapaana. Niin listassa niin huhtikuun alussa sitten tulee. 50 näyttökerralla pääsee jo kuukauden päästä sitten. Jos tämä julkaisen kun tämä julkaisen ensimmäinen maaliskuuta, jos tässä kuukauden aikana tulee 50 näyttökertaa tai enemmän, niin sitten julkaisen sen heti huhtikuun alussa myöskin se kolmasosa. Mutta se riippuu ihan katsojista ja paljonko katsotaan. Eli katsomalla videoita, niin voitte vaikuttaa siihen, tuleeko vaikutu. Sillaista se on. Nyt kun me ollaan tämmönen aikataulun näitten seuraavien osien, siis tuonne pääsarjassa on niitä videoita, joita on pelannut pitkää aikaa, ja sitten kun ainakaan silleen niitä on muualle pelaa niitä sarjoja, mitä olen pelannut kyllä, mutta en ole pelannut, kun mä olin 5 kuukautta tässä lomalla. Toukokuusta syyskuun tuonne lokakuuhun asti tässä lomalla, niin on semmoinen 5 kuukauden katkos siinä videoiden teossa, tai oikeastaan 6 kuukauden. Niin sen takia niitä ei ole tullut vähän lomalla välillä, kun olin niin monta vuotta, melkein yli 6-7 vuotta tehnyt putkien videoita, niin ajattelin pitää semmoinen noin 1,5 vuoden loma. Ihan tarkoituksella, niin sai nukkua tarpeeksi ja silleen. Se on aika raskasta kuitenkin. Silloin alkuaikoina, kun tein 2 videokin päivässä, niin joka päivä. Niin se on aika raskasta hommaa. Sen takia nyt en tee. En tee ihan joka päivä kuukauden aikana videoa, että pidän muutaman päivän vapaa-päiviä. Tässä maaliskuussakin onko 4 vapaa-päivää, ettei tule video. Aika vähän siis loppujen lopuksi. Jaha, missä se ollaan? Jaha, täällä ollaan. Mitähän me ollaan tää tehty? En muista yhtään. Miksi nää hommat on jäänyt? Ai jaa, täällä on tämmöstä. Tää pitäis kerää olje pois. Kai tässä on tarkoitus kerää olje pois, mutta mulla ei ole rahaa ostaa varmaan paalain. Mutta jos ostaa olkipaalain. Käydään kattoo, mitä meillä on täällä. Tässä kalkkia. Katson on kalkinnut. Tää toinen pelto on kalkittuna tää. Kuka tää minulla? Taisto Aitakorpi omistaa tämän pellon. Mitä? Taisto Aitakorpi. Kuka tämän pellon omistaa? Tää on oljet. Tuolla on mun koneeni. Tää vielä puima tuonne peltoon. Oho, täällähän on puinnit kesken jäänyt. Täällä onkin puinnit kesken. Meitä täytyy ostaa paalain tänne, että saadaan toi. Ehkä me saadaan rahaa, kun täällä on puinnit kesken. Täältähän me löydetään koneemme. Täytyykin muistaa tätä. Mikäs massikka meillä on? 3690 massikka, joo.
missään, mutta vapaita on. Joku kauhea mäki. Oopa, ei oo käy. Noniin. Noniin, lähetä. Mitä? Levitettävä. Aa, niin on nostettava tää torvi ylös. Niin, niin se pitää livettää. Mieleen semmonen mahdollisuus. Saiskohan täältä lainaa? Saa. Pitäisköhän? Varmaan saa enemmänkin, mutta ei nyt tarvita. Mitäs meillä nyt on? Se oli aikainen helppo liikenne pois. Kasvu, kausi yksi päivä kuukausi. Pysyvä visuaalinen kuukausi, lumi pois. Sadontuho pois. Kausinen kyntövakainen pois. Peltokädet päällä, kohtia tarvitaan. Rikkakasi pois. Normaali autonottekin. Jäljestä peruutukseen päällä. Perävannan täyttävä ja pois. Polttoaine käyttö pieni. Rengin täyttö. Sitten renki ei täytä näitä automaattisesti. Määrittää korvaako renki kuulunen polttoaine henkilömittaja. Parempi vaan kun itse joutuu korvaamaan. Tuo kolmonen. Ykkönen ja kolmonen. Tuolla olisi viljaa tossa. Sitten kun nää puitu, niin meidän kannattaa varmaan ostaa tuo 20 pelto. Joo. Tehdäänkö me samalla tavalla kuin me omat pelot? Aina kun ollaan puitu, niin myydään toi pelto pois ja sit ostetaan toinen pelto ja puidaan se. Tai rahat riittää. Joo, silleen me tehdään. Onhan näitä peltoja, voidaan käydä noi pelot ostaa, joissa on viljaa. Tää on vaan se ehto, että jos pellolla on sokerijuurikas tai perunaa, niin niitä ei osteta. Koska miten tonne pääsee? Nelossa, ei se nyt tietä. No pelto, jotka ei pääse. En tiedä. Ihmeeksi teitä. Ei näin se ole teitä sinne. Mistä metsäpolkua pitää mennä? Nyt meillä ei ole rahaa ostaa. Pitää myydä tuo kolmannesta pois ensiksi. Tästä olisi 20 pelloa sitten. Tuollakin olisi pelto. No, katsotaan.
Katsotaan. On tässä. Tehdään tätä nyt ensiksi tässä. Tässä näin. Sitä voi sitten. Ai, mutta emme voida myydä sitä pois, koska meidän pitää. Ai niin, mä muistin sen vasta. Meidän pitää ostaa paalaa. Pitää käydä ostamassa se paalain. Paalain. Pitää ostaa paalata nää poljet ja viedä pois nää poljet. Ostaa paalain joku paalain. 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 Massikka tommonen. Ei nyt tänne. Ei me tämmöis massikkaa vaan nosta. Siis täällä on muita paalaimia. Mulla ai on tää muita paalaimia. Täällä olis tämmönen massikka. Tämmönen. Tuommoista paalaita on. Mites toi kahdeksi? Tässä on ultramassikka. Onko ultramassikka sellainen? No tää on semmonen, mikä haluaa. 275. Jaksaako mun raktori vetääkään tätä? No, ostetaan se silti. Kaksi viisi raktori. Eihän toi jaksa edes eihän toi edes pystytty. Meidän täytyy ottaa velkaa lisää. Eihän me saada toi raktori vetämään sitä. Jaa, 500 000 tästä vaan sai velkaa. No, ei voi sitten mitään. No, ehkä me saadaan se raktori 275. Täytyy katsoa. Oho. Meidän täytyy paali käydä ostaa. Mitä? On. Ai tää nyt on semmonen käydä. 14. Ja siitä 16 kappaleen. No joo, olkoon sitten 14. Ostetaan se. Sitten 275. Antaa nyt jäsentää. Yritä teho. Ostos. Liian pieni teho siellä. Pitää ottaa suuret raktorit. 275. Sama.
justiin riittää rahat. Tähän ei nyt periaatteessa voi kyllä ostaa. Tätähän voi varmaan sitten päivittää, joo. Ei mun rahaa nyt. 275, ei voi ostaa mitään tähän. Saaks tähän muuten? Tehdä kyllä mitään noin. Mikä on? Aijaa niin, lokasuojat. No ei riittää. No, otetaan tavallinen, kun ei rahaa ostaa enempää. Tähän ei saa etu varmaan. Ostetaan sellainen. Jaksaa vetää sitä paavaa. No niin, nyt meillä on ne ostettu. Käydään vielä laittamassa. Tonne tavoitetaan. Ne koneet, mitä ostettiin, on sitten meillä. No niin, nyt jatketaan. No myöhemmin haetaan ne koneet sitten. Sitten pitää paalaa nämä kaikki oljet viedä kotiin. Voi jossain vaiheessa eläimiä hakea, hankkia. Niin saada enempää rahaa, mutta ei se tarvitkaan saada. Paalataan nää oljet. No siellä tuo kauempana oleva pelto ei paalata. Tää on vaan ainoastaan tää pelto. Ja me paalataan. Ai perskatti, oltais tarvittu karhoti. Me ei edes tarvit karhotit. Tässä karhotetaan nää. Tää on ainoa pelto, joka me tota... Hyvin nousee massikka mäelle.
pitäisi olla tietysti. Täällä oljet näistä pelloista ja sit tota. Niitä voi tarvita joskus niitä olokia. Ei voi, on vähän kurkkukipeä, niin voisi puhua niin paljon. Joten puhutaan vähän rajallisemmin tänään. Joskus innoissaan jo, joskus vähän vähemmän. Kyllä hyvä, kun olisi karhotin, niin voisi vetää nää vähän leveämmälle karholle nää. Tämä näin. Saisikohan karhottimen, niin me saadaan 10 myyrää viljat pois, niin saadaan siitä rahaa, niin voitaisiin ehkä saada karhotin ostettua, niin voisi olla jopa, en tiedä. Jos olisi leveä karhotin, niin saisi kerralla. Sitten siinä voisi olla järkeä. Se olisi kaksi tota karhoa yhteen, niin se voisi olla sitten järkevä karho. Tässä täytyy katsoa, saako viljaa niin paljon, että sitä voisi ostaa karhottimen. Myydään viljat pois ensin, katsotaan sitten. Ai, sotketaan. Sotki se. En tiedä, sotkiko. Pitääkö mennä tuonne mäen päälle, kun tää voi olla, ettei sieltä anna epätasaisen paikalle. No vaikka tuohon. Tehdään vähän realistisemmin tää homma. Lähdetään juoksemaan. Juostaa tuonne. Hyvä kuntoisia ollaan. Jaksetaan, ei yhtään hengessytä, vaikka oikein siellä se varmaan hengessyttäisi tässä. Nyt ollaan nuoria vetreitä. Näin on. Onko siellä honkakorveen? On ihan se siilo. On vielä hyvät siilo. Mahtuu.
yritän ostaa tota, jos vaan rahat riittää, ne karhottimet. Se olisi kaksi tämmöistä vanaa yhteen, niin tämmöistä karhoa, niin helpottaisi kyllä ihan oikeesti sitä paalaamista. Tämä nyt niin moneen kertaan, noin en tiedä, helpottaisi. Siis on niin, että pitäisi olla neljä semmoisen leveämpi se karhotin, että olisi kolme yhteen, niin sitten sitä kannattaa. No ehkä ne saa viimeistelyys, mä en tiedä. Mikä mäki. Joo, hyvä kun saatiin paalaimen ostettua, niin saadaan paalattua nämä oljet tää pois. Ne on silppuakin tänne, mutta nyt ajattelin, että tehdään nyt paalia näistä ja sitten tulevaisuudessa varmaan enempää jaksa kyllä paalata. Kun ei niitä oikein tarvii varmaan enempää taas. Palaa sitten taas, jos tekee sitten. Tää nyt tehdään tää pelto, tässä kun lähden kotiin. Nyt vaan kauempana tää pelto ei kyllä ole palaa. Tässäkään ihan viih loppuja. Oho, tähän toi kone täyteen. Ei mahdu. Täytyy lähteä viemään viljaa pois, vai tässä eihän tää mahdu tänne. On niin paljon viljaa täältä.
se osua sinne kaupalle, niin vittu. Ei näytetä vielä mitä kaupalla. Ja se akti on. Tuolla kun se olikin, mä ei sullutkaan näin hieman päällä. Siitä jaksaa vetää tää kone. Mennään tuonne tielle, se vetää paremmin tieltä pitkin. Hiakaa kulkee paremmin. Eikö jaksaa jaksaa vetää mäkeä ylös. Taas vaihto pienempää vaihteeseen. Pannaan viljat hiiloon. En jaksaa vetää sitä määrää. No nyt. Tyhjennetään tää tänne.
oikein hallinnassa nämä pellot. Pitäis jaksaa vetää. Pitäis jaksaa. Tosin tää nyt ei oo maksimiteho tää traktorikaan. Siis jos ois rahaa nyt. Ei tosta ois päästä tonne. Karhot. No, mutta sitten tietysti vähän nämä päätiet. Karhottaa sitten ne rippeet vaikka. Sitten ei jaksa rippeitä enää tehdä. Tekee vaan nää pää. Ne mitä jää, ne jää. Hei no. Tää vaan päällimmäiset ottaa. Niin. Jättää ei oo rahaa ostaa se karhotin. Siinä vaan taitaa tuon liikaa hommaa. Paljon tulee olkeen. Aika vähän tulee olkeen. Tää ulkoreuna vie kaikki niitä aikaa. Jaksaa pitää edes täällä, että näkee myös.
aika paljon tekemistä, jos mä oon avulees. Semmosta se työnteko on. Rippeet ei jaksa taas kyllä kerätä. Se on niin paljon olkeen muutenkin, ettei tarvita. Tää sitten nopeutuu, kun tää ulkoreuna halua pienenee. Mahtava kääntymys. Antaa olla. Nää välillä puimaa jaksaneet. Ei jaksannu enää ajaa tätä. Antaa puimaa väliin. No voitais oikeestaan niin. Alkaa tuota vaan silputaan nää kaikki. Silputaan nää loput tänne, niin jaksan. Enää. Tulee liikaa olkee. Ei jaksa niin paljon kerää. Nää tässä kohdassa silpuksi. Silputaan nää tässä kohdin, niin ei tarvita niitä. Säästetään paljon olkeita tekemistä. Tää tohon olien tekeminen, kun nyt tarvita niitä olkeen enempää. Näin on. Tää on liikaa olkeen.
no, ei viitsi tehdä enempää olakeen kerää, kun siitä tulee niin paljon vaivaa. Homma on noissakin oisia, mitä ollaan nyt otettu ihan tarpeeksi. Täällä on vilja puitua, niin tässä keskittyn olien keruuseen. Siinä on paljon hommaa, että oliot on kerätty. Nekin mitä on, näitä ei vitti enää tehdä. Saa sit jostain muua sitten lisää, kun tarvii. Mä en usko, että mä tarvin nyt. Okei, ei alkaa. Sain noikin eläimet noita, mitä possut ja... Possut ja lehmät, mitkä käyttää sitä olakea, niin saisin niillekin ne. Jähtää kyllä aikaa tässä, kun ei tarvitse paalaamaakaan. Ihan kaikkea. Siellä kiinni jumiin tää. No massikoitaa täällä on meillä montaa. Tuommoinen alue jätettiin paalaan.
jättää eteen. Tässähän se mahtuu olemaan. Jaha. Mitä sitten? Tässäkin on paalattavaa. Jää tämä pois. Hoho. Tääkään laktori jaksaa pitää. Vieläkin isompi laktori olla. Tähän vaan. Painava vehje. Ei meillä jaksaa kone vetää. Pitäis päivittää tää isompaa. Taitaa tota... Taitaa jättää se siihen. Palaamiset jää siihen. Meidän täytyy... Mennään myymään viljaa, että me saadaan tää päivitettyä tää raktori isompaksi. Että me jaksaa pitää noita. Hänhän saa isommat päivitettyä. Liian pieni. Toinen raktori niin teolta, että aha, mihkäs tää pitää viedä tää? Ohra! Mitä tää oh. Mihkäs tää ohra viedää?
se se on hyvä oppa. Okei. Lähetään. En tiedä, että isompaa peräkärryä ei täällä Raksalla jaksaa vetää tää mäissä. Täytyy ottaa tää isompi Raksali, kun ei tuolla pienemmän Raksali olisi päässyt mäkeen ylös. Täällä sentään saa viljat vietyä. Putoo tässäkin nopeus, mennä 10 kilometriä putos. No niin, saa rahaa. Noin, 17 tonnia. Säisi korjaamaan. Korjaamme tuon väen päällä. Oh. Kustomoidaas vähän mukalta. 2325, paljonko tehoa lisää? Oho. Hoitus taisi 40 tonnia, saisi noin paljon enemmän tehoa. Niin 35 on maksimi tuohon. No ei paljon tuu lisää tehoa täällä. Tosta et noin paljon. 60 mutta ei rahaa. No pannaan tuo 15 tonnia lisää. €340.
mä vielä tuon paavaan mennä. Mä sen peräkärryn tänne vielä. Sieltä on tuon miksi toi mukautta menee hävinnyt tuot mihinkään? Tuota se. Joo. Pois. Mä vien tän mennessä. Ja viljakäyrät, täytyy hakea viljakäyrät pois. Ei siinä ole mitään millä vetäis. Mulla on käyrät siihen. Mä vetän. Joo, älkää kotiin ensiks. Paljonko tässä on mennyt aikaa? 25. Oh, mentiin metsää. Oho, yli tunti jo pelattu. Aika kuluu. Varmaan kauhean kauan enää pelata. Täytyy vähän vielä paaleja ajetaan. Peläkärryjä kyllä haetaan ennen pois. Seuraavassa osassa. Äkkiä se aika kuluu. Yli tunti mennyt jo. Ja kun äsittämätön, kuinka nopeasti tämä aika tässä kuluu. Vähän tehoa lisää saatiin traktoriin. Joskus nostaa sen 400 heppaa sitten. Saatiin me tähän 15 hevosoa malliseen. Ja paljonko se auttaa, mutta ehkä se mäki menee vähän helpommin. Tämä vaatisi sen 400 heppaa tämän Tuo on raskas mete. Jokainen hevos on oma. Oho. Mitä tästä on? Mitä tästä on? Jätetään nyt näit tästä pois. Mitä paalia? Ei kauhean paljon paalia. Oi, oi, kyllä. Lähtien päältä. Thank you.
jätän sen siihen. Joo. No niin, eikä se ole siinä. Jätetään kone tänne. Kuljet kurkia huutamasta. Paulaa. Oho, eikä riitä tää päivä taas työs. Mitäs sitten teki? Tää on tämmönen. Keiluu. Keiluttele vaan tähän. Tähän istuu keiluu. Jumma, näkyykö mitä? Joo, siinä on päivä. Jatketaan seuraava kerran sitten tästä. Tässä aika paljon meni aikaa tähän. Kaksi kertaa varmaan. Kyllä. Joo, tämä oli varmiin sinulle 22 pelistä Honkakorpi kakkososa ja sitten seuraava 12.31 kelloja. Tunti 19 minuuttia meni aikaa tähän. Tai menee varmaan vähän enemmänkin vielä. Joo. Semmosta. Lopetetaan. No niin, tunti 18, joten Massikka 6, jos kiittää seurasta Honkakorpi 2, jatketaan seuraava kerran sitten eteenpäin. Honkakorpi 2, paalaukseen jäi kesken, täytyy tehdä neloja, ajaa pois ne paalit ja sitten vielä saa ne valmiiksi. Varmaan olien paalle ahdossa tehdä muuta kuin ne, mitä nyt on polojet levällään, niin sitten hankitaan jostain uusi pelto ja myydään vanhat pois, niin saadaan sitten niinku uusia maisemia. Joo, joten Massikka 6 kiittää seurasta ja näkemiin!